ensi lauantaina Postipankin konttoreissa ja isoimmissa posteissa tapahtuu. Saat tärkeää tietoa ja lainatarjouksen vaikka saman tien. Nähdään! Come on, sound five, I'll sleep by your bum, my eyes take on me, to find that I was by the sea, gazing with tranquility. Just when I heard they gathered, and I began singing the sounds of life. Kevättakkeja naisille ja miehille. Miellyttävää mikrokangasta. Nyt 399. Vaatehuoneelta. Soft Embossa on uusi pehmeä pinta. Kolme valkoista kerrosta tekee Soft Embon rakenteesta ainutlaatuisen pehmeän ja vahvan. Siksi se on käytössä edullista. Soft Embo. Parasta puhtautta. Käytössä edullista. Tällä viikolla Sivasta. Saarioisten pizzat. Ranskan leipä. Soft Embo. Ja Liipin isot pääsiäismunat. Uusi suuri Polo Classic on tullut. Tervetuloa tutustumaan. Suomen suosituin kotitieto. Vakion markkinoiden laajin ohjelmistopaketti. Neuvoja kellon ympäri. Hinnat alkaen 9990. Uudet suomea puhuvat IBM Aptiva multimediamallit ovat nyt täällä. Sä saavuit aikaan paikkaan odotetun. En koskaan saata tietää, millä määränpään tieni vietää. Matkamiehen vieraan tunnetun. Haaveissa vaiko oot mun? Saattaa tää unta olla saattaa. Tärkeintä on nautinto. Tsik. Eurosparista pysyvästi paljon enemmän, paljon halvemmalla. Scan Big Ham kinkut 29,80. Saarioisten jyväbroilerin koipireisi palat 11,90. Kultamokka 6 pakettia 69 markkaa. Fazer Minion 2 kappaletta tai Kinder 3 kappaletta kympillä. Eurospar Espoonlahdessa ja Vantaan Koivukylässä. Tule nyt koeajamaan tyylikäs Escort. Sinua palvelevat ystävälliset Ford-liikkeet. Auto Hyvinkää, Uudenmaan auto, Porvoon autokeskus sekä uusi Nya Auto Vox. Tervetuloa! Happy Meal on McDonald'sin aivan oma täydellinen ateriakokonaisuus lapsille. Siihen kuuluu valinnan mukaan hampurilainen, juustohampurilainen tai 4 Chicken McNuggets kanapalaa. Ateria sisältää myös rapeat ranskalaiset, virkistävän juoman sekä hauskan Happy Meal-lelun. Nyt uuden 101 dalmaattialaista leffan koiraveitikat valloittavat McDonald'sin. Happy Meal-leluja on 101 erilaista ja ne vaihtuvat viikoittain. Voit ostaa lelun myös erikseen. Happy Meal McDonald'sista. Sitten kalastamaan kannattaa mennä. Voipi hakea yöpimiellä naapurimökiltä verkkoja ja niitä sitten. Mukaan käpi kiinni, niin sanoo, että me vaan testasit, onko hyvät verkot. Nyt aivan uudenlaiset puutarhan voimasakset. Uskomattoman kevyet ja kestävät. Leikkuu voimaa sinunkin puolestasi. Fiskars Clippers. Paljon tuotteita puoleen hintaan. Nyt.
Seppälästä. Uusi tehokkaampi Andy puhdistaa kaikki kodinpesun kestävät pinnat. Uutuus, kesän raikas Andy. Andy, tehoa, kiiltoa, raikkautta. Olisiko se lintua vai kalaa? Sopivasti pakattu. Kyllä näillä eväillä onnistuu. Sunnuntai vehnäjauho 4,95. Sunnuntai leivontamargariini 5,90. Valio maitorahka 4,90. K-Marketista. Jotkut ne vielä potkii renkaita ja läiskii konepeltoja. Fiksummat avaa säännöllisesti sen ainoan kannen, jonka alta autoilija saa kaiken tärkeimmän. Hevostelematta Suomen suurin ja tärkein autolehti on Tuulilasi. Suomalaiselle puhtaus ja raikkaus ovat perusasioita, joista huolehditaan koko kodissa. Glade täydentää puhtauden. Ja tunnet lisäksi täyden raikkauden. Glade ilman raikastimet. Laatta.fi uudistaa mallistoaan. Poistamme vanhat mallit nyt jopa puoleen hintaan. Tule ja tutustu Suomen täydellisimpään laattamallistoon. Laatta.fi. Fazer-paahtoleivät. 4,90 paketti. S-Market.